No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Verkkokauppa.comin kolmannen neljänneksen tulosinfoon. Mikäli teillä on kysymyksiä, voitte lähettää ne esityksen aikana osoitteeseen investors@verkkokauppa.com ja kysymykset käsitellään sitten esityksen lopussa olevassa Q&A-osiossa. Mukana tänään salissa kysymyksiin vastaamassa talousjohtaja Mikko Forssell ja sijoittajasuhteista vastaava Marja Mäkinen. Omassa esityksessäni käyn totuttuun tyyliin alussa läpi markkinaympäristöä ja trendejä, sen jälkeen päänostot aamun julkistetusta osavuosikatsauksesta, sen jälkeen yhtiön strategian etenemisestä kuulumisia ja lopussa sitten näkymät loppuvuodelle ja yhteenvetoja niitä kysymyksiä, mikäli tulee. Mutta jos aloitetaan markkinaympäristöstä, niin kolmannes kvartaali oli meille erittäin haasteinen, kun katsoo ympärillä olevaa maailmaa, ehkä poikkeuksellisenkin haasteinen. Näin vaikeita markkinaa ei ole vähän aikaan nähty. Kuluttajaluottamus lähti uudemman kerran laskuun. Sitä voi toki spekuloida niitä syitä, mutta tyypillisesti ajureina tähän olleet esimerkiksi geopoliittiset tilanteet, niiden kiristyminen ja toisaalta tässä Suomen markkinassa on nähtävissä tiettyjä epävarmuuksia liittyen työllisyystilanteeseen ja isompia irtisanomisuutisiakin ollut, niin nämä on mahdollisesti seikkoja, jotka sitten siihen vaikuttaa ja heijastuu usein myös siihen ostokäyttäytymiseen. No sitten isompia pitkäaikaisempia ajureita on jatkunut korkea inflaatio, joka on nostanut elämisen kustannuksia ja samaan aikaan kiristyneet ohjauskorot yhdessä ovat supistaneet suomalaisten ostovoimaa, joka on heijastunut vahvasti meidän liiketoimintaan ja siihen harkinnanvaraiseen kuluttamiseen. Toinen komponentti, meille noin 20% liikevaihdosta tulee yritysliiketoiminnassa. Siellä taivaalle ilmestynyt lisää pilviä. Konkurssien määrä on kasvanut ja ennen kaikkea pienet ja keskisuuret yritykset on myös vaikeissa tilanteissa ja muistutuksena, että meidän kyseisestä segmentistä 80% tulee pienistä ja keskisuurista yrityksistä, niin tämä ympäristö on myös vaikuttanut siellä hankintoihin ja investointipäätöksiin. Ja kolmas seikka sitten ihan tähän Suomen kuluttajaelektroniikan markkinaan. Nyt nähtiin sitten kiristynyttä hintakilpailua, jo pitkään jatkunut vaisumarkkina tyypillisesti johtaa jossain kohtaa, että erittäin aggressiivisilla hinnoilla lähdetään sitä yläriviä hakemaan ja toisaalta pitämään huolta siitä, että varasto kiertää. Ja tämä myös aiheutti paineita meidän katteeseen. Eli oikeastaan suoriutuminen vähän kaksijakoista, missään määrin tyytyväisiä ei voida olla liikevaihdon kehitykseen. Liikevaihto supistui lähes 15% käytännössä kaikissa kanavissa, segmenteissä ja lähes kaikissa kategorioissa. Ydinkategorioissa semmoinen 10%, kehittyvissä kategorioissa peräti 26%. Toki osittain siihen vaikutti myös meidän omat päätökset. Me ollaan supistettu sitä kokonaistarjoomaa ja karsittu sieltä ei-kannattavia tuotteita pois. Pieniä valon pilkahduksiakin nähdään esimerkiksi pelaamisen kategorioissa tai pienissä kodinkoneissa pientä positiivista kehittymistä. Erityisen tyytyväinen ja ylpeä olen meidän omista tuotteista, eli nyt reilu vuoden päivät oman hankintatoimiston kautta hankitut tuotteet, eli private label tuotteet. Ja kyseinen kategoria kasvoi yli 20% ja kertoo myös siitä, että ollaan löydetty oikeita, laadukkaita, hyvän hintapisteen tuotteita, joita kuluttajat arvostaa. No sitten vastaavasti hyvää suoriutumista nähtiin täällä katerintamalla. Toki kokonaiskate hieman tippui toisesta kvartaalista, mutta kun verrataan sitä edellisen vuoden vastaavaa, niin selkeä parannus nähtiin. Siellä muutama ohjaava syy tähän: onnistunut valikoiman hallinta, hinnoittelu ja kampanjointi on johtanut siihen, että ollaan pystytty tekemään sitä tehokkaammin ja paremmilla katteilla. Toisaalta meidän hyvin vetävä asiakasrahoitus vaikuttaa positiivisesti meidän katekertymään ja nostattaa tätä kokonaiskatetta. Ja kolmantena
Valikoimahallinnan kautta tietenkin ollaan poistettu näitä ei-kannattavia tuotteita, mutta sitten tämä omien tuotteiden erittäin hyvä myyntimenestys, missä ollaan tyypillisesti korkeimmissa katteissa, niin vaikuttaa positiivisesti tähän kokonaisuuteen. Sinänsä tässä myyntimiksissä ei ole tapahtunut mitään merkittävää muutosta suuntaan tai toiseen, joka olisi sitten ohjannut tätä, vaan ihan omien toimenpiteiden kautta ollaan saatu tätä parannettua. No, tuloslaskelmaa kun katsoo, niin toki ylärivi ja sen heikko suoriutuminen söi meidän katekertymää, mutta sitä pystyttiin mitikoimaan hyvällä myyntikatteella, että se ei ollut niin samassa suhteessa kuin liikevaihdon supistuminen. Erittäin onnistunut kustannustehokkuuden parantaminen ja läpiviety tulosparannusohjelma tiputti kokonaiskustannuksia 12%, niin henkilöstökustannuksissa kuin muissa operatiivisissa kustannuksissa saatiin tulosparannusta ajettua. Ja näistä seikoista johtuen sitten tosiaan päädyttiin pieneen tulosparannukseen, vertailukelpoinen tulos 2,2 miljoonaa verrattuna edellisen vuoden 2,1. Kannattavuus vastaavasti parani sitten vähän enemmänkin johtuen tästä matalammasta liikevaihtotasosta. Tosiaan viime vuoden 1,5 tämän vuoden 1,9. Eli sinänsä toisaalta voidaan olla ihan tyytyväisiä siihen, miten omissa käsissä olevia asioita on ajettu, viety eteenpäin ja pidetty huolta siitä, että saadaan tulosparannusta aikaan. No sitten jos katsotaan vielä tätä taloudellista puolta, erittäin onnistuneesti läpi vuoden ollaan pystytty tehostamaan meidän valikoiman ja varaston hallintaa. Varastotasot edellisen vuoteen vastaavaan jaksoon peräti 24% alaspäin. Ottaen huomioon laskenut kysyntä, niin tätä voidaan pitää hyvänä suorituksena. Investoinnit matalalla tasolla ja johtuen pääsääntöisesti tuosta varastohallinnasta positiivista heijastusta ennen kaikkea meidän kassavirta, joka oli merkittävästi paremmalla tasolla. Meidän kassapositio oli parantunut, on hyvällä tasolla ja myös omavaraisuusaste parantunut viime vuodesta. Eli kaiken kaikkiaan yhtiön taloudellinen suoriutuminen ja taloudellinen tilanne on markkinasta riippumatta hyvällä tasolla ja vakaa. No, lyhyesti yhteenvedettynä sitten ensimmäiset 3 kvartaalia. Tosiaan ehkä odotusarvoissa oli, että ensimmäinen ja toinen kvartaali tulisi olemaan niitä kaikista haastavampia markkinamielessä. Nyt näyttää siltä, että toinen ja kolmas ovat niitä, jotka ovat kaikista vaikeampia olleet meille. Kokonaisliikevaihto on supistunut noin 9% tässä kohtaa. Vastaavasti tuolla katepuolella ollaan melkein samalla tasolla kuin viime vuonna johtuen hyvästä myyntikateprosentista, ja hyvä kustannustehokkuus ja tulosparannusohjelman läpivienti on johtanut siihen, että tulos tässä kohtaa selvästi edellä viime vuotta, myös kassavirta hyvällä tasolla. No, sitten hypätään seuraavaan teemaan eli yhtiön strategiaan. Ollaan todettu, että me keskitytään tässä kohtaa lyhyeseen strategian toteuttamiseen ja pitkän tähtäimen arvonluontiin. Koettu, että tämmöisessä ympäristössä se on järkevin tapa lähestyä. Me ollaan saatu tehtyä niitä asioita, toimenpiteitä, mitä itsellemme olemme asettaneet tavoitteeksi, millä me nostatetaan yhtiön tulosta, saadaan tulosparannusta aikaan, tehokkuutta niin meidän operatiivisessa liiketoiminnassa kuin meidän kaupallisessakin liiketoiminnassa. Ja tuosta näkyy, että näiden toimenpiteiden kautta saavutetut edut on täysmääräisesti saatu näkyviin, ja tosiaan ilman näitä toimenpiteitä meidän tulos olisi ihan eri tasolla. Vastaavasti pitkän tähtäimen strategiassa arvoa luodaan meidän tarjoaman asiointikokemuksen ja toimituskyvykkyyden kautta. Ja tarjoamassa ollaan toki keskitytty siihen, että se olisi vielä parempaa, laadukkaampaa, tehokkaampaa, poistettu sieltä ei hyvin suoriutuvia tuotteita, ei kannattavia tuotteita. Se projekti on käytännössä nyt valmis. Me ollaan myös otettu käyttöön uusi dynaaminen, automatisoitu ja tekoälyohjattu hinnoittelumekanismi.
puhutaan joistakin tuhansista tuotteista ja tullaan tätä varmasti laajentamaan tämän vuoden aikana, ennen kaikkea ensi vuonna, ja halutaan siinäkin olla edelläkävijä. Asiointikokemuksen osalta tänä vuonna nähtiin iso virstanpylväs, kun yhtiön historian isoin sivustopäivitys on saatu maaliin. Näin isoa päivitystä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Käytännössä isoimmat kehityshankkeet siellä on takanapäin. Muutamia komponentteja toki vielä on, mitä parannetaan, muun muassa hakua ja tuotteiden löydettävyyttä varmasti voidaan vielä petrata, mutta isossa kuvassa ollaan valmiita. Ja mitä tähän toimituskyvykkyyteen tulee, niin uskaltaisin väittää, että me ollaan jo tänä päivänä Suomen nopein toimittaja, mitä tulee verkkokauppatilauksiin. Me ollaan merkittävästi saatu tehostettua omaa sisäisiä logistisia toimintoja ja yhteistyössä meidän partnereiden kanssa ollaan löydetty hyviä tapoja entisestään nopeuttaa, helpottaa sitä tilausta ja toimitusta sinne kotiin asti. Sen lisäksi, että tämä on nostattanut meidän seuraavan päivän toimituskyvykkyyttä ja saman päivän toimituskyvykkyyttä, ollaan myös erittäin onnistuneesti otettu pikatoimitukset käyttöön ja tällä hetkellä tosiaan testataan jo isoissa tuotteissa, puhutaan kodinkoneista, isoista televisioista, että jopa niitä toimitetaan tunnissa täällä pääkaupunkiseudulla asiakkaalle, ja tämä kaikki ja kokonaisuuspalvelu käytössä 24/7 ja tällaista ei käsittääkseni missään muualla maailmassa ole. No sitten vielä yksi asia, mistä ollaan erittäin ylpeitä kahdestakin syystä. Toki on tärkeää palvella asiakasta parhaalla mahdollisella tavalla, vastuullisella tavalla. On myös vastuullista pitää huoli siitä, että se käytetty laite sitten saa uuden elämän ja asiakas voi sen huoletta meille palauttaa ja saada siitä sitten korvauksen, joka on sitten käytettävissä siihen uuden tuotteen hankintaan. Eli me ollaan lanseerattu täysin integroitu, itse kehitetty digitaalinen vaihtokauppa. Vastaavaa Suomesta ei löydy. Siellä on tänä päivänä jo lähes 3000 tuotetta, mitä me otetaan vastaan. Annetaan siitä asiakkaalle välittömästi hyvitys verkkisasiakastilille, joka on sitten käytettävissä tuleviin ostoksiin. Tätäkin palvelua tullaan laajentamaan tämän vuoden aikana ja ensi vuoden aikana tavoitteena, että siellä puhuttaisiin yli 10 000 vastaan otettavasta valikoimasta. Mutta toisaalta tämä on myös äärimmäisen tärkeää. Tämä on vastuullisuusteko meidän vastuulla Suomen johtavana toimena on pitää huolta siitä, että tuotteiden elinkaari pitenee, tuotteet saa uuden elämän ja sitä kautta ollaan se vastuullinen kumppani silloin, kun asiakkaat näitä kuluttajaelektroniikan tuotteita itselleen haluaa. Taisi olla niin, että tämä kyseinen palvelu jopa palkittiin digitekona tässä joitakin viikkoja sitten. No sitten vielä lyhyesti näkymät loppuvuodelle. Emme tässä kohtaa pysty antamaan mitään lupauksia isoista käänteistä. Geopoliittinen tilanne on sellainen, joka ehkä kaikista epävarmin ja saattaa aiheuttaa hinnannousuja tietyissä raaka-aineissa tai energiassa tai muissa komponenteissa ja saattaa lisätä epävarmuuksia. Sitten ehkä tätä ekonomista tilannetta kun katselee, niin epävarmuuksia liittyy tuohon työllisyystilanteeseen ja se toki sitten muuttuessaan heijastuu meidän toimintaan. Ja vastaavasti yritysliiketoiminnassa tuntuu, että siellä on nyt se kaikista vaikein ympäristö meneillään tai mahdollisesti edessä, että toisinpäin katsottuna me myydään kuitenkin pääsääntöisesti tuotteita, jotka tulee aika piankin käyttöön. Ne on osittain ihan välttämättömiä ihmisen elämässä ja tietenkin meidän liiketoiminnassamme muutenkin ohjataan sitä toimintaa vastuullisesti ja myydään ainoastaan tarpeeseen, niin tämä myös toisaalta tuo sitä positiivista näkymää, että jossakin kohtaa tuotteiden elinikä on päätöksessä ja tarvitaan taas uusia laitteita, että se markkina tietyllä tavalla sieltä palautuu osittain vähän riippumatta tuosta ympäristöstä, mutta sitä ei voida nyt tässä kohtaa isommin luvata. Jossain kohtaa varmasti se markkina lähtee sieltä palautumaan ja elpymään. Toisaalta mitä me voidaan luvata ja todeta, että me tehdään asioita, mitkä on meidän omissa käsissä, jotka pitää huolen siitä, että yhtiön talous
ja tulos on kunnossa. Me kehitetään meidän liiketoimintaa vastaamaan tähän muuttuneeseen ympäristöön. Muun muassa tämä vaihtokauppa on yksi hyvä esimerkki siitä. Halutaan ja ollaan markkinan vastuullisin toimija. Pidetään huolta siitä, että se asiakkaan tarve ohjaa meidän toimintaa. Megatrendi kaupan siirtymä verkkoon tulee jatkumaan. Varmasti ennen kaikkea tuolla erikoiskaupassa tullaan tätä näkemään ja luonnollisesti me halutaan yhtiön olla se, joka sitten tätä trendiä omassa liiketoiminnassaan hyödyntää. Ei mitään syytä tässä kohtaa päivittää meidän ohjeistuksia. Sanomattakin selvää, että liikevaihto tulee olemaan viime vuotta matalammalla tasolla ja vastaavasti me ollaan yhtiönä keskitytty siihen, että saadaan tuloskäänne aikaan ja saadaan parannettua meidän tulosta ja kannattavuutta. Eli lyhyesti vielä yhteenveto. Oli vaikea markkina. Emme voi olla tyytyväisiä meidän liikevaihdon kehityksen suhteen. Tehdään varmasti töitä sen eteen, että saadaan paras mahdollinen tulos aikaiseksi. Toisaalta sitten kun katsoo niitä asioita, mitkä on suoraan omissa käsissä, niin kyllä voidaan ihan kohtuutyytyväisiä olla, että riippumatta siitä vaikeasta ympäristössä ollaan saatu asioita vietyä eteenpäin, pidettyä huolta meidän tuloksen tekokyvystä ja meidän kannattavuudesta ja samanaikaisesti toki myös kehitetään liiketoimintaa eteenpäin. Muun muassa tämä omien tuotteiden positiivinen kehitys on yksi osa sitä, eli tuodaan näitä halvemman hintapisteen laadukkaita tuotteita kaikkien suomalaisten kuluttajien tarpeisiin. Ja vielä tosiaan muistutuksena, niin yhtiö on tiedottanut, että pitkän tähtäimen tavoitteita ja strategiaa päivitetään. Me ollaan siinä päivitystyössä edetty hyvin suunnitelmien mukaisesti ja tullaan tämän vuoden aikana sitten tiedottamaan näistä tavoitteista ja varmaan sitten myös lähitulevaisuudessa tarkemmin avaamaan, että mitä kaikkea seuraavan 5 vuoden strategian aikana sitten tullaan saamaan aikaan. Tässä kohtaa kiitos ja katsotaan tuonne kysymysosastolle. Kysymyksiä ei tässä kohtaa. Eli kiitän kaikkia ajastanne ja oikein hyvää torstaipäivää.